Mitä tää on tää? kuule Emmi. Noin, mä ostin semmosen kunnon telkkarin, semmosen, joka toimii pystyasennossakin. Telkkari? Juu. Katos, kun mä olin huutokaupassa, eli ne myy niitä Korppisen tavaroita. Joo, mä tiedän, Juhana kertoi. Poikas osti sieltä 20 kiloa jätepaperia. No mitäs sinä ostit muuta, kun telkkari ja ompelukone? Joo, kyllä. Kyllä mä ostin paljon muutakin. Mitä? Juu, mä ostin sieltä paljon hyvää tavaraa. Missäs no? Kottikärryssä pihalla. Kottikärryt? Niin mä unohdin kertoa sulle, että mä ostin ne kottikärrytkin. Kottikärryt? Mitä sä luulet, että me tehdään kottikärryillä, kun me muutamme kerrostaloa? Jaa, niin jo. Siis suoraan sanoen... Sulo. Niin mä olen ostanut maatilan. Tompelukonehan sun piti ostaa. Missä se on? Se on tuolla 3 kilometrin päässä. Se on se Korppisen vanha tila. On kai turha kysyäkään, että sais halvalla. Juu. 101 000. Ja kuule, vielä jäi rahaakin tästä tonttikaupasta, joo. Juu, no ajattele nyt, kato, kun on talo ja on tilaa ja ulkorakennukset, juu, ja omaa rantaa on, joo. Ai, kuule, sattu hyvään aikaan, kun tulee tästäkin tää lähtö. Ei satu tämmöstä tuuria joka päivä, ei. Kuule, luuletko sä tosissas näin monen avioliittovuoden jälkeen, että mä ryhtyisin maanviljelijäksi? No en tietysti, eihän kato, kun Juhanan kanssahan me hoidetaan semmoset hommat, eihän sun tarvitse hoitaa huushoulua. Taikka piiaksi! No minä vietin elämästäni ensimmäiset 2 vuosikymmentä isäni tilalla. Ja sen jälkeen minä en välitä, vaikkei elin aikana niin näkisi yhtään lehmää. No mitään lehmistä puhun. No millä sä luulet, että me elämme? No juu, mä vähän ajattelin, että jos sikoja. Sikoja? Niin no mitä sykaa niissä? Joo, Emilia Vileen, Sikalan emäntä. Miltä sekin näyttäisi puhelinluettelossa, voi luoja. Jaa, no entäs minkkejä? Varrille. Koko ikäni mä oon toivonut minkkiturkkia. Nyt sai koostaa mulle häkillisen raaka-ainetta. Mutta ei kukaan koskaan kysy mitään. Niin. Ja millä sä luulet pystyväs hoitamaan niitä? Kun itse olet allerginen kalalle. Nehän syö kalarehua. No joo. Ja no ei, tuli vaan mieleen. Niin, tuli vaan mieleen. Siinä mulla on yksi maatalousasiantuntija. Nyt tämä saa riittää, Sulovileen. Kuule, maata minä sain perinnöksi isävainajaltani. Ja sinun ideasi oli myydä se. Ja siitä lähtien perintö vaan kutistumistaan kutistui, kunnes ei ollut enää varaa muuhun kuin mitättömän pensa-asemaan. Niin, ja nyt kun sekin on mennyt, niin sinä aiot palata siihen, mistä aloitettiin. Ja edes siihen. Mutta tämä lantatunkio, minkä sinä nyt olet ostanut, kun se ei ole edes 10 osaa siitä, mitä isä minulle jätti. Kuule nyt, Sulovileen. Nyt se on loppu. Meidän yhteinen kitkuttelumme, se loppui nyt tähän. Minä otan asumuseron, pannaan potti puoliksi ja annetaan tuomarin hoitaa muodollisuudet. Ja sanotaan hyvästi. Ikiajoiksi!
se tosissaan? Eikö mitä? Kohta se tulee tuosta ovesta ja sanoo, että tuus maaten sieltä. Niin se aina tekee. Ei se sanonut mitään. Joo, ei sanonut.